Jakki Taimen Streamers. Jakki Taimen Streamer-lajitelma on kehitetty nimensä mukaisesti taimenen koskivesissä tapahtuvaan kalastukseen. Perhot jäljittelevät pikkukaloja ja toimivat erinomaisesti niitä jahtaaville taimenille. Lajitelmassa on 2 kimaltelevaa päiväkalastukseen suunniteltua pikkukalajäljitelmää sekä 2 tummaa, voimakkaan hahmon omaavaa perhoa. Tummat perhot toimivat parhaiten yökalastuksessa, jossa taivaan vaaleaa kajoa vasten tumma väri erottuu parhaiten. Streamereitä voidaan uittaa monella eri tavoin. Perinteinen tapa on heittää perho poikki virtaan ja siimasta hieman vauhtia antamalla uittaa se virran poikki. Todella tehokas tapa on heittää perho ylävirtaan ja vetää se sieltä voimakkaasti siimasta nykimällä virtaa nopeammin kohti alavirtaa. Menetelmä on hieman työläs, mutta sitä kannattaa kokeilla, sillä tehokas se on. Streamerit ovat suhteellisen kookkaita perhoja, joten aivan kevyimmillä välineillä niitä ei kannata heittää. Vapaa luokitus olisi syytä olla 5-7 ja perukkeen kärkenä ei kannata käyttää alle 0,25 mm paksuutta. 0,30 mm kestää hyvin jo isommankin taimenen tärpin.